Morjes. Katsellaan tänään vähän, että minkälaisen bugin mä huomasin täällä Finnairin sivustolla, kun varsin matkaa tonne Zürichiin, jossa mä olin pääsiäisenä. Eli mä siis ekan kerran huomasin tämän bugin 7.4. Nyt on tosissaan 27. päivä. Ja sama bugi on vieläkin täällä tuotannossa. Sanokaa teet, kuinka paha bugi tää teidän mielestä on. Tosissaan seuraavaksi mä oon lähdössä kesällä Bangkokkiin. Laittakaa kommentteja, että mitä kannattaa tehdä Thaimaassa ja Pattayalla. Mut joo. Eli mä oon kirjautunut tänne Finnairin nettisivuille, ja tämä ongelma liittyy siis aviospisteiden käyttöön. Eli jos sä yrität ostaa sen matkanoston yhteydessä jotain tai maksaa osaa siitä matkasta aviospisteellä, niin tämä ostoputki päätyy joka kerta virheeseen ja se joutuu aloittaa alusta ihan kokonaan. Mä teen valintani liittyen tähän matkaan ja katsotaan sitten, kun on maksumisen aika taas, missä mennään ja miltä se bugi näyttää. No niin, nyt on tilaus valmis. Ja tässä tilauksen yhteenvetosivulla näkyy maksuvaihtoehdot. Ja tässä on myös tämmöinen vaihtoehto, että käytä avioksia. Niin käytäänpäs näitä. Ja mä haluaisin mielelläni maksaa tämän ylimääräisen laukun, minkä mä otan mukaan, niin näillä avioksilla, koska tässä saa 75 € hyödyn niin alle 10 000 pisteellä. Ja täällä se on alle 50 päivää käyttämään kaikki pisteet. Ei, taas selkeästi näihin lisäostoihin tällaisia kannattaa käyttää näitä pisteitä. Pro tip. Anyways. Tämä avioksen käyttö on siis se, mikä tässä todennäköisesti aiheuttaa tämän pian. Tämän avioksen lisäksi maksa loput luottokortilla.
Ja tässä me huomataan virhe. Jotain meni pikaan. Kun me katsotaan tätä networkia, niin täällä ei varsinaisesti näy, että olisi mikään kutsu varsinaisesti mennyt pieleen tai muuta. Tämä oli jotain, mikä tuli jo ennen kuin siirryttiin maksamaan. En usko, että varsinaisesti liittyy tuohon ongelmaan. Mutta joo. Mennään takaisin etusivulle ja me hoidan taas tilauksia ihan asti, että ollaan valmiit maksamaan. Niin palaillaan silloin. No niin, ja sitten ollaan taas takaisin tässä yhteenvetosivulla. Ei tällä kertaa käytä ollenkaan näitä avioksia, vaan mennään vaan luottokorttimaksulla eteenpäin. Kuten näette, sama ongelmaa ei tule, vaan nyt päästään eteenpäin tässä ostoputkessa. Ja noin. Nyt on maasta tilattu ja voi onnellisin mieli odottaa kesästä. Mä haluaisin kuulla teidän mielipiteet, mitä mieltä olette tästä pukista ja niin kuin, kuinka haitallisena te näette tämmöisen. Mitä on voinut käydä, jotta tämmöinen niin kuin virhe voi olla tuotannossa? Johtuuko siitä, että ei ole ollut tarpeeksi testaamista maksamisen alueella? Voiko se olla, että maksamisen testiympäristö esimerkiksi ei vastaa sitten tätä tuotantoympäristöä? Voisi kenties olla siitä, että se, että jengi maksaisi noilla avioksilla, niin olisi jotenkin marginaalista jotain. Huomasin myös, että esimerkiksi nämä pari aikaisempaa lentoa on tämmöisellä 4000 niin kuin palkintopistettä ja näistä puhutaan niitä vanhoista tasopisteistä. Mä en tiedä, voiko siinä olla, että jos nämä on muuttunut jotenkin nämä pisteet niin sanotusti, niin sen takia tulee ehkä päkkäristä jossain joku häikkä. Kerro tuossa mulle, että missä luulet, että tämä johtuu. Ei kai tässä mitään se ihmeellisempää. Oikein mukavaa päivää koko teille kaikille. Katsellaan taas.